Muffin täällä. Tänään on tehnyt pari videoa, mutta tulee nyt taas video. Tääkin on aika lyhyt varmaan, mutta en mä tiedä. Sanokaa moro YouTubelle. Täällä on sitä käynnissä. Mä oon Spectator, koska kuten tiedätte, mun kingi kehittyy. Jos rohkeasti YouTubelle. Ja Gianttei vai Arsui. Mutta mennään sille Arsuja. Huonoa kun mä oon ollut herneillä tässä niinku vielä, mitä on aika paljon. Vähän väsyttää sille paljon nyt. Muutenkin teen näin aivan mielelläni, että no. Hei taas, tää karvarinta menee aina aikaisin nukkuun. Mutta kun mä en oo puhunut paljon videon aikana. Joo, ja odotetaan, että nämä arsut tulee valmiiksi. Ja siihen saakka se olisi moro. Näin. No se ei ollut yhtään pitkää odotusta, mutta kuten tiedämme, ei meidän tarvi. Tämä on ihan täydellinen Goldi sitten. Tuolla on Tesla. Jossain. No, miksi mä aina misklikkaan? Mikä vittu mun Nyt ei mennyt kyllä yhtään niinku piti. Toi dragoni ei ollut hyvä juttu. Tulos dragoni tänne. Puhutaan niinku mummo ja vaari. Mitä vittua mä en halua? No, mitenkä se kuuluu sen näitä truupeja? Toisin sanotaan, sen ei se ole minä. Mutta tämä kusasi aivan täysin. Mä katon saisinko mä. Jes. Okei, sitten. Otetaan toivottavasti tohon. Lihapullat tekee työnsä. Ja kun lihapullat tekee töitänsä, eli niin kuin lihapullia, niin sillä aikaa mä voin laittaa näitä truupiksi kutsuttuja paskakasoja. No, täällä on nyt yhtään hyvin, mutta älkää ottako tästä hyvistä mallia. Siis, mä en kehu itseäni nyt, että mä olisin pro tai mitään. Mä söykeisin, mutta tää on totuus.
Nuo. Tämä näyttökusi. Kuten huomaat, mulla kusee tää näyttö aivan jatkuvasti. Jos sä spaana mun barakseen, hei. Please. Tää. Kiitos. Jaha. No. Huomaatko? Mulla ei oo käsissä puhelimella. Joo, ja kuvaan puhelimella. Mutta jatkaa tätä koko päivä. Siis mulla on narruun. No, auttakaa se asia. Nyt. Ei, mutta moro.